Takin yrittäjyysalalla jo pitkään haaveiltu, että olisi kiva päästä järjestämään yrittäjäkoulutuksia verkkokurssina. Ja sitten viime keväänä TE-toimisto pyysi tarjouspyynnön, missä toivottiin tämmöistä yrittäjäkoulutusta, mihin opiskelijat vois osallistua ympäri Pirkanmaata. Ja me sitten Haikala Elisan kanssa tartuttiin haasteeseen ja lähdettiin miettimään, että miten se voitaisiin toteuttaa käytännössä. Sitten me otettiin tuonne meidän tietohallintoon yhteyttä ja lähdettiin kartoittamaan tekniikkaa. Ja me ollaan nyt rakennettu tuohon Hiomon käytävälle ihan kokonaan tämmöinen verkko-opetukseen suunniteltu verkkoluokka. Ja siellä meillä on luokan keskellä hieno mikrofonikamerasysteemi, joka välittää panoraamakuvaa. Eli ihan tämmöistä aitoa kuvaa sieltä luokkatilanteesta etänä osallistuvalle opiskelijalle. Ja opiskelijalta ei käytännössä vaadita mitään muuta kuin kannettava tietokone, hyvä nettiyhteys ja sitten me täältä koululta lainataan opiskelijalle webkamera, USB-kuulokkeet ja perehdytetään opiskelija koulutuksen alussa sitten tähän verkko-opiskeluun tarkemmin. Käytännössä suurin osa lähipäivistä voidaan hoitaa sillä tavalla, että opiskelija voi valita, että osallistuuko hän koulutukseen tulemalla lähiopetukseen paikan päälle vai haluaako hän osallistua opetukseen verkon kautta. Ja opiskelija voi eläytyä päivän opiskelutilanteeseen aivan hienosti istumalla vaan kotona mukavasti luurit päässä. Hän näkee koko ajan tämän panoraamanäkymän ansiosta, mitä luokkatilassa tapahtuu, näkee kuka siellä on puhumassa ja pystyy itsekin sitten kommunikoimaan chatin välityksellä ja sitten pyytämällä ihan puheenvuoroa. Pystyy kommentoimaan ja esittämään tarkentavia kysymyksiä. Ohjauksia tässä koulutuksessa hoidetaan myöskin Skypen kautta, eli opiskelijan ei välttämättä tarvitse tulla henkilökohtaiseen ohjaukseen paikan päälle. No, nyt kun me ollaan saatu hienosti tämä pirkanmaalaiset polut yrittäjyyteen toteutettua ja käyntiin, ollaan saatu opiskelijoilta hyviä palautteita ja kerätty kokemuksia näistä ihan käytännön oppimistilanteista ja hiottu yhdessä tietohallinnon kanssa tekniikkaa kuntoon, niin nyt sitten tämän Puhti-hankkeen puitteissa meillä on mahdollisuus siirtyä sitten lähteä jatkokehittämään näitä meidän yrittäjäkoulutuksia. Ja meillä on ollut jo pitkään haaveena se, että olisi tosi kiva tarjota opiskelijoille myöskin verkossa toimiva yrittäjäkoulutus. Ja tämän Puhti-hankkeen puitteissa meillä on tarkoitus ensisijaisesti rakentaa tämmöinen verkkokoulutus jotakin muilla koulutusaloilla opiskeleville opiskelijoille. Lähestulkoon kaikissa tutkinnon perusteissa on yrittäjyys jollakin tavalla mukana. Ja tämän verkkototeutuksen ansiosta me pystyttäisiin tarjoamaan meidän kaikille Takin koulutusaloille yrittäjyyskoulutusta kustannustehokkaasti ja sillä tavalla, että opiskelija pystyisi opiskelemaan sitä verkkokurssia ihan omaan tahtiinsa silloin, kun se on ajankohtainen hänelle hänen omassa oppimispolussaan. Ja tämä on nyt meillä semmoinen tärkein kehittämistavoite yrittäjyysalalla tämän Puhti-hankkeen puitteissa. Ja sitten toki kun me saadaan tästä hyviä kokemuksia tästä talon sisäisestä toteutuksesta, ensin se luonnollisesti pilotoidaan täällä hyvin ja jatkokehitetään kenties jopa hyödyntäen sitten meidän asiakkaita eli opiskelijoita jatkokehittämisessä, niin sen jälkeen voitaisiin ottaa taas seuraava haaste ja siirtyä tarjoamaan yrittäjäkoulutusta verkossa myöskin ihan maksullisena koulutuksena vaikka ympäri Suomea.